Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Edellisen pelin aloituslinjasta seuraava yritys. Viimeinen minuutti ottelun ensimmäisestä neljänneksestä lähti juuri käyntiin. Fisher hakee nyt suoraan heittoa, heittää sinne keskelle ja sieltä löytyy Valbon! Ja nyt sieltä ottaa sitten Lehmussaari täysin turhan lipun, eli lähtee vielä maalialueella maalia synnyttyä repimään Valbonia tuuletukset päälle. Kas näin, ranskalainen tekee kauden kolmannen touchdowninsa. Todella hyvin juostu kuvio ja hyvää paikkaa myöskin Fisher pallo toimittaa. Kyllä. Ja tämä nyt sitten on iso maali. Näin siinä. Ja senillä muuta tehtävä oli tuottelutteen kasvuksen tarttuminen puolustava joukkueen numero 34. 15 jäädä rangaistus mitata aloituspotkusta. Seuraa lisäpisteyritys. Ja näin, eli siinä oli kasvusoiksen tarttuminen tuo virallinen rangaistuksen syy. Ja kuten Mäkäräinen sanoi, niin sitten aloituspotkua pääsee Royals potkaisemaan 15 jardia paremmasta paikasta. Tämän jälkeen Byman valmiina seuraavaan lisäpistepotkuun. Nämä lisäpistepotkut, joissa molempia joukkueita vähän parjattu tämän ottelun kohdalla, niin kaksi ensimmäistä ainakin ovat onnistuneet hienosti. Miten käy sitten Bymanilla tällä kertaa? Vähän korkea snappi, mutta hienosti Fishersen hakee kentän pintaan ja tämä pallo painuu haarukkaan ja näin ollen Royal siirtyy 7-14 johtoon. Kyllä. Ja tällä hetkellä Tampereen puolustuksella on iso miettiminen siinä, että mitenkä Royalsin juoksuhyökkäys pysytään pysäyttämään, koska tällä hetkellä, jos heillä heittopelissä onkin ollut hieman haasteita, tosin tässä tuli TD sillä, mutta noin systemaattisesti heittopelillä, niin ei tarvi Royalsin murehtia siitä, koska jos he juoksee keskimäärin 15 jardia per juoksu, niin ei tarvitse miettiä silloin, mitenkä siirtyä sen heittopelin puolelle. Ja näin siinä siis Valbon, joka siis saatetaan nähdä sunnuntain alkavissa EM-kisoissa Vantaalla. Ranska aloittaa oman urakkansa vasta tiistaina ottelulla Iso-Britannia vastaan. Suomihan kohtaa omassa alkulohkassaan sekä Iso-Britannian että Ranskan.